matka meni oikein mukavasti. Olisi suuresti pettynyt, että laivan buffassa ei ollut tuota katkarapuja. Ei ollut katkarapuskaakeleita? Ei ollut katkarapuja. Aha. Laivabuffaan kuuluu katkarapulautanen sitruunalla. Ei ollut. Okay. Maali allapäin koko loppupäivä. Tomorrow morning we leave 8:15. Practice is at 9 o'clock. It's a live practice. Obviously we're gonna warm up a long time and we're gonna go through all the plays and all, but it's still gonna be a real practice.